Kauppakassi video. Kesäkassi. Keskikesän kassi. Vai onko se heinäkassi? Nythän on heinäkuu eikä kesäkuu. Juu, Risto Porvari. Kaupassa raha on palannut ihan älyttömästi. No niin, katsotaanpas, mitä sieltä. Heti ekaksi löytyy, nyt löytyy muuten. Tätä mä oon oottanut, tätä tuotetta. Ja on sitä tuotetta ollutkin, mutta ne on ollut semmosia pieniä. Ei oo ollut oikein bort ostaa niitä, mutta nyt ne oli semmosia sen kokoisia, että oli bort. Pirrilliu, tämmösiä. Kesäkassin avain, kesän, tää on nyt on vasta niinku virallisesti kesä, niinku, tai uudet perunat on virallisesti se kesä, niinku, niin no joo, on se virallisesti, nyt se on niinku lopullisesti sitten kesäkassi, tai niinku joku. Ja tämä kassi ei, video ei jatku ennen kuin tämä pysyy pystyssä. Tai jatkuuhan se koko ajan, mutta mitään tuotteita ei oteta ennen kuin tämä saadaan. Sitä asetellaan vaikka 5 tuntia tässä. Älä mene tolla tavalla. Kauppakassi jatkuu. Mites se mun? Joo, ai, mä olin vähän huonossa paikassa. Nyt se. Joo, ei siellä saa häslätä takana, vaan sen pitää olla tasasta taustaa vasten. Mennäs tulla virhe. No niin, sitten. Hieno leijauttinen tuote. Tiu-di-di-diu. Kananmunia. Vapaan kananmunia. Nämä kanat ovat eläneet onnellisen elämän. Tai voin olla vielä, on ne varmaan elossa vieläkin. Ne on vaan muninut onnellisesti siellä kanalassa munia. Niillä on varmasti hirvittävän paljon siellä tilaa liikkua, koska tuossa lukee vapaan kananmunia, niin silloin mitä sitä kyseenalaistamaan? Sehän on niin, jos siinä lukee. Tai sitten, jos joku poliitikko sanoo, että tuotantoeläimet voivat erittäin hyvin, niin silloinhan se on näin. Hieno kyllä tuo kansi. Ui ui. Nyt on ihan jees. Piti melkein tämän takia ostaa. No oli tää kyllä ihan halpa. Myös ihan kohtuuhintainen. Niin kuin, mutta vaikka olisi ihan pelkästään tämän värin, tai niin kuin ton hienon kannen takia se piti ostaa. Kyllä nyt kallista kyllä jotenkin oli nyt vähän semmoinen kalliin oloinen. Tai niin kuin ei jaksanut kaikki alkaa. Yksi, en mä tiedä, eikö se ole ihan hyvä hinta? €70. Sitten kallista. Liu. Paprikaa, kallista. Tämmönen paprika. Ei. Semmonen paprika. Tai semmoset paprikat.
kaksi kappaletta. Yksi, kaksi. Se oli tarjouksessa, eli sen on pakko olla halpa. Sitten diu di di diu. Väärinpäin. Diu di di diu. Tomaatteja. Pystyssä pysyvät tomaatteja. Joku luuli, että ei täällä ole väliä, miten, tai että oletko perfektionisti, kun ne pitää olla. Nehän totta kai ne pitää. Eihän niitä nyt voi laittaa täällä, niin kuin jotenkin, tohonko. Ei vaan, se pitää olla. Ei ne saa olla kiinni toisissaan. Sitten tylsä tuote. Tylsän näköinen tuote. Otetaan se jotenkin eri lailla. Yritetään saada se vähän vähemmän tylsän näköiseksi. Euro 4 senttiä. Hirvittävän halpaa. Tää on kesäkassi, tää ei oo nyt mikään halpa kassi, vaan tää on kesä nimenomaan. Täs on ehkä vähän semmoista kesää. No en mä tiedä. Kesäkassihan olisi makkaraa ja kaljaa ja kossua ja sittenhän se olisi kesäkassi. Tämähän on, mikä kassi? Tää on joku. Sitten on se, niin se Meksikokassi, se meni pieleen, mutta voidaan me sitä vilkaista sitä tosta noin, ettei se nyt ihan jää sinne tuolta pakastelokerrosta, otetaan se. Vaikka ei saisi missään nimessä silleen tehdä, mutta rikotaan sääntöjä. Sitten ihan järkyttävä halpaa. Diu di di diu, jotain tällaisia, en tiedä mitä nämä on. Tämmösiä. Miinus 30%. Elikkä todella edullisia. Aivan hirvittävä edullista. Katsotaan kuinka edullista se on. Euro lähti pois. 3,30. Siis järkyttävä kalliita normaalit, sit siitä lähti euro pois hinnasta, ihan hirvittävä halpaa. Tuli niin härkänakki, vähän epäilyttiin, että mitähän nää on, mutta kun ei ollut mitään muuta, niin kuin tai on mulla niitä, ei olisi ollut pakko ottaa, mutta mä ajattelin, että on täällä näitä, mutta ne menee itse asiassa uuniin nyt heti. Pistetään kellolua käyntiin. Uuni päälle. Uunin luukku auki. Ja sitten asiakkaat. Uunin pellille. Tää on nyt vähän kyllä vastoin sääntöjä eri kassista oleva tuote, mutta ja uunin luukku kiinni. Noin. Mutta mä halusin pakkaseen jotain tällaista särvintä. Jyväskylän murret
en tiedä mitä se on, eräs jyväskyläläinen sanoo muhvettia. Mä halusin tuollaista muhvettia, taas ihan vaan silleen, että jos tulee semmoinen tiukka paikka, niin on sitten aina sieltä ottaa jotain. Toi on monta kertaa sanottu toi. Esimerkiksi huomenna tulee hieno päivä, silloin on kaivospäivä, sitten omista kokonaan kaivokselle se päivä. Silloin ei saa joutua menemään mihinkään kauppaan. Sitten järkyttävä alkaa tämmösiä. Näitäkin on tullut vedettyä kuin sieniä. Ihan älyttömät. Joka safkaa aina laita näitä. Laitetaan se noin päin. Ei toi etiketti niin... Ei toi nyt niin ihmeellinen. Vai pidetään vähän päästä noin päin. Vähän ajan päästä käännetään toisinpäin. Nyt on muuten aika sopivan koko, niin kuin täällä ei ole enää hirveästi. Et voi olla, että on aika sopivan kokoinen kassi, ettei tuu liikaa tunkua. Sitten kesä, mitä olisi kesäkassi ilman diudididiu? Tämmösiä. Nämä ovat perunoita. Nyt oli vähän tämmösiä, vähän isoja. Mutta en jaksanut alkaa, kun oli aika huonot uusi perunavalikoima, niin sit oli pakko. En jaksanut mennä johonkin muuhun kauppaan. Oli pakko ottaa sitten vaan. Nämä on ollut yleensä nämä pirkkat uudet perunapussit. Nämä on ollut hyvin yleensä. Ja nekin menee muuten nyt tosta heti suoraan tonne tulille. Joo, on aika isoja. Mitään ei voi tehdä ilman, että semmonen hirveä häsi, niinku otetaan kattila, klinkalon klinkalon, 15 tavaraa hyppii siellä ympäriinsä samaan aikaan. Se ei voi vaan tulla sieltä se kattila ilman, että 13 tavaraa siinä ympärillä heiluu edestakas tai liikkuu paikasta A paikkaan B. Ja sen kattila tarvii ihan puhassa olla, jos vaan keitetään perunoita. Se on muuten... Olis mä puhunut tosta. Laiskan miehen semmonen tiskausvinkki. Jos kattila on likainen, keitä perunoita. Ja, niin sit se on puhas. Niin kun, tai... Ei tarvi säästää yhden tiskaus. Eli siinä nyt on jotain siis rasvajuttu, mut siis tommonen... Tuossa on just jotain pastaa, toi ei ole semmoista hirmu pahaa likaa, niin sieltä se lähti, nythän se sitten kiahuu pois se paska sieltä. Kyllä laiskamies aina keksii keinot, miten välttyä tiskaamisen. Näitä vitsimä perunoita kyllä tulee, nyt kesällä tulee vedettyä perunoita ihan huolella. Niin tässä tosiaan tää niinku ajastin se. Sammuu. Niin jo mä puhuisin. Se pitää olla... Sammuu itsestään, jos jotain törttöydetään. Tai niinku...
minä olen vammainen, minulla pitää olla ajastin tuommoinen juttu. Ei nää saa kyllä olla täällä taka-alalla. Vaikka uusien perunoiden, eihän se uusien perunoiden, kyllähän se huippu, tai se niinku, ei uudet perunat enää ole se niinku kohoko, niinku se on vähän jo, en osaa nyt sitä sanoin kuvailla, mutta se on siinä alkukesästä, silloin se on niinku, se pitää tunkea siihen linssiin eteen, ihan siihen eteen. Joo, nyt on kyllä aika sopiva tämmönen väliä, ei liikaa, joo, nyt on kyllä. Tulee semmonen hyvä fiilis, niinku semmonen. Tää on aika semmonen optimikassi. Optimaalinen kassi. Ai siellä on kato vielä. Liuridiliuu. Kurkkuu vähän, aika harvoin tulee, mutta mä ajattelin, että kesällä se vissiin on ihan jees, mutta ainakin ulkomaalainen. Talvella kurkku on paha, mutta jospa se nyt olisi hyvä. Kyllä se joskus on hyvä kesänä, mutta kurkku on yleensä, mä en oikein hirveästi kurkusta tykkää. Varsinkin siis mä kautta semmonen ulkomainen kurkku joskus talvella. Hyi hitto, se siis roskiin pitää heittää. Mitä järkeä ostaa, jos se heittää roskiin, jos tietää. Mutta kun välillä se on, kun se on, ei se kesällä aina, se on, ei se välttämättä ole kesälläkään hyvää, se on jotenkin, siinä on, se on aika harvoin, kun se on tosi, niin kuin ihan oikeasti hyvää, semmoista. Mun mielestä. Tai sitten, eikö noissa kebab-aterioissakin ole, kyllä se, mun mielestä siinäkin on ihan hyvin, se voi olla, en mä tiedä, mutta eipä se oikee, kun sit just joku tomaatti, niin se on aina hyvä, ei oo ikinä pahaa tomaattia. Sit taas paprikakki voi, välillä voi olla pahaa paprikaa. Sitten tämmönen aivan tosi halpaa, hirvittävä halpaa. Tää lääkitys ennen kuin katsoo tätä hintaa. Euro 3,5, yksi purkki. Ja toi on koomen. Siis huhhuh. Tää on varmaan paras tuote semmoseen niinku hintojen, niinku siihen. Ruoan hinta ei nouse, ei tietenkään. Toi on yksi hyvä esimerkki. Niinku, ihan, siis niinku, ihan säännöllisesti tulee aina joku 10 senttiä, 5 senttiä vähintään tulee aina ihan säännöllisesti. Kohta se on vaikka euro 50. Ei vitsi. Eikä ikinä tarjouksessa nykyään. Sittenhän nyt tulis, sit ostais varmaan, sit vois ostaa hirveen kasa, mutta, ja sit Lidlissäkin se on, ei se ole sielläkään halpaa. Sekin on kallis, yhtä kallis. Joo, nyt tuli tämmönen kassi. Aika, jotenkin, en mä tiedä miten, jotenkin semmonen hyvä fiilis tästä. Siis tästä asettelusta, niinku, ja muutenkin. Jos miettii, miten päin persettä eilen, niin, niin katsotaan sitä. Kukaan ei ole varmaan nähnyt ikinä pakastepizzaa. Nyt katsotaan, millainen on pakastepizza. Tällainen, tämä tässä on pakastepizza. Tämä voidaan laittaa uuniin ja sitten ei tarvitse tehdä mitään, se on valmis. Nämä on todella hyviä, näistä on vaan täytteet unohtunut laittaa, mutta muuten nämä pizzapohjat ovat erittäin hyviä. Tämä on meksikaana, ei kun tuommoinen niin kuin meksikolainen chili con carne pizza, todella pahaa, kannattaa ostaa.
Siinä on 1, 2, 3, yli 10 tuommoista maissinjyvää, sitten tällaisia papuja ja juustoraaste, todella runsaasti täytteitä. Suosittelen ehdottomasti ostamaan tuollaisia. Hirvittävän hyviä rakastepitsejä. Sitten tätä edullista kolaa. Tai siis niin kuin, on se kylmä, kuuma, oikein niin kuin tunse, että täällä menee se kylmä, niin kuin se on, silloin se on hyvä. Mutta en mä, ei talvella oikein, ei maistu talvella kyllä. Talvella ei maistu. Pitäisikö toi laittaa tonne? Tämä laitetaan, otetaan toi kakka tosta pois. Täällä mene sinne. Heitetään roskiin joku, yritetään heittää, että se menee niin. Pomppaa pois sieltä. Tämä laitetaan tällä tavalla. Noin. Nyt siitä ei tule semmonen nahju, nyt se pysyy siellä. Fressi. Hieno, hieno. Nyt onkin sitten taas. Noin, pöytä on putsattu. Mutta nyt on kaupat niin lähellä, että voi käydä useammin kaupassa. Ja vähemmän kerran. Niin. Niin, se on kauppakassin kannalta vähän. Tässä on nyt pieni tällaista hakemista. Mä en tiedä, miten toi kauppakassi sitten. No. Tämmönen kassi. Tää oli kyllä aika semmonen hyvä kassi. Joo. Hyvää heinän jatkoa.